olemme tulleet karjalaisen sotaveteraanin Veikko Ovaskan kotiin. Hän on lupautunut meille kertomaan sodan aikaisista tapahtumista, kun hän nuorena miehenä muiden tavoin lähti isänmaan asialle. Minä vuonna ja minkä ikäisenä sait ensimmäisen kosketuksen niin sanotusti armeijan harmaisiin? Armeijan harmaisiin olisin joutunut jo 41, mutta minä olin niin pieni, 18-vuotiaana painoin 46 kiloa ja olin 157 senttiä pitkä, niin lääkäri sanoi, että tuo poika pitää laittaa äitin luo vähän kasvamaan, ei tuo kelpaa. Ja se oli aikamoinen tappio mielestään, kun toiset kaikki sen ikäluokan miehet lähtivät, niin se oli erittäin vaikea kysymys jäädä, mutta jälkeenpäin olen ollut hyvin tyytyväinen, sain ne vuodet olla vielä pois. No, mikä oli vuosia ja vuoden aika, kun sitten sait lopullisen kutsun riviin? Sitten oli niin pitkä tämä minulla kasvuaika, että me joudun vasta 25 syntyneiden kanssa samaan aikaan. Vuonna 1943 syksyllä vasta joudun. Mutta kun oli vanhempaa ikäluokkaa, niin en ollut Haminassa koulutuskeskuksessa kuin 3 kuukautta, kun vietiin suoraan rintamalle Huhtualle. Mikä oli tämä yksikkö, minkä joukkoihin joudut rintamalle saavuttuasi? Palvelin sodan aikana JR 14 niin sanotussa jäämerin rykmentissä. Ja olin taistelulähettinä ja siitäkin voisin kertoa, se lähtökin oli siihen sotahommiin semmoinen hyvin erikoinen. Meitä meni 44 miestä siihen Uhtua pihalle, pataljonan komentopaikan pihalle, ja tämä minun tuleva esimieheni oli silloin VT-pataljonan komentajana ja otti vastaan tämän joukon. Ja oli siellä häntä päässä toiseksi viimeinen, kun olin niin pikkainen vielä silloin. Niin hän tuli minun kohtaan ja sanoi, haluaako sotamies lähetiksi, niin minä, no kyllä herra kapteeni, siitä meidän yhteinen tie alkoi sodan loppuun saakka. Ei ihan loppuun, hän haavoittui Aittojoelta ja sitten me olin loppuajan yksin. Se oli sitten sillä tavalla, että kun sinne Uhtualle menin, niin me joudun siellä ratsulähetiksi sitten ensin pataljoonaan ja pidin yhteyttä saksalaiseen rykmenttiin. Ja tie oli 30 kilometriä, se matkasin saksalaiseen rykmenttiin ja piti viedä tämmöisiä määrättyjä asiakirjoja sinne. Vähän niin kuin pelotti, kun siinä 30 kilometrin matkalla oli vain yksi vartiomies, se oli auki Venäjän puolelle. Nämä kun ei siellä ollut yhtenäistä rintamaa, vaan Kuittijärven rannoilla 50 kilometriä oli meidän kenttävartioasemat siellä ja pohjoisessa puolessa. Siellä ei ollut järveäkään, että siellä oli suora yhteys naapurin puolelle. Ja lähties lähettiukseeri opetti tekemään Hitler-tervehdyksen, ja se kun menet saksalaiseen esikuntaan sisään, niin osaat tehdä Hitler-tervehdyksen. Ja minä harjoittelin sitä pikkasen siinä esikunnassa ja sitten läksin ratsun kanssa ajelemaan ja menin sinne rykmenttiin ja löytyihän ne siellä. Mutta lähellä rykmenttiä niin katsoin metas alkaa hiihtää äijiä, että mitä hän on, kumpiahan noin nyt alkaa sitten olla, onko venäläisiä vai saksalaisia. Mut kyllä ne saksalaisia olivat sitten ja menin ihan sitten hyvin sinne perille ja tein tämän Hitler-tervehdyksen teiltä ja annoin paperit sinne ja sitten ne käski minut varttumaan siellä, että he lähettää taas takaspäin jotain tänne meidän pataljoonaan. Ja siellä vietiin minut sitten saksalaiseen ruokalaan ja siellä oli semmoista ruokaa, jota en ollut koskaan syönyt. Se oli niin kuin ohravelliä, mutta siinä oli kaalinlehti ja siinä oli sianleskipalasia. Oli kyllä erittäin hyvä ja ravitseva annos. Se tästä kuririmatkasta.
sen jälkeen olin sitten lähetin tehtävissä siellä Uhtualla ja pääsin keväällä sitten lomalle. Ei siellä mitään erikoista tapahtunut. Siellä on hyvin rauhallinen aika, mitä näitä venäläisiä suuria partioja meni tänne Suomussalmen pahantekoon, mutta me ei niitä koskaan nähty. Ne meni aina, ne ties meidän vartioasemat ja ne meni sieltä välistä ja ei niitä nähty koskaan. Et siellä oli hyvin rauhallista tämä aika. Sitten pääsin kesäkuun alussa lomalle kotiin Jääskeen ja sieltä kun tulin pois, niin sitten olikin alkoi tämä niin sanottu kesärymynä kannaksella. Oli Viipurin asemalla menossa pohjoiseen, kun aamun 6 aikaa alkoi, kello oli 8, kun oli Viipurin asemalla, niin vaikka oli matkaa 150 kilometriä sinne rajalle, niin se täris se asema silta, siellä on niin kova tykistökeskitys siellä kannaksella. Ja kun pääsin sitten, sinne kesti 4 vuorokautta matka sinne, 230 kilometriä oli tämmöistä kelirikkoa aikana kävelymatkaa Hyrysalmelta sinne yksikköön, mutta silloin oli jo sitten autokeli, että pääsi autokyydissä, ei tarvinnut kävellä. Niin siellä oli kaikki valmiina lähtemään tänne etelään ja luultiin, että kannakselle joudutaan ja tultiin junaan. Meillä on täys juna sitten tavaraa ja kaikki pataljonan värkit oli junassa ja tultiin aina asemalta, seuraavalla asemalla sai tiedon mihin päin taas mennään ja tultiin tänne asemalle, se oli täällä Itä-Karjalan puolella, tultiin suoraan alas, me käännyttiinkin Suojärvelle. No silloin huomattiin, että ei meitä vietykään kannakselle, vaan joudutaan tänne Itä-Karjalaan ja siellä Jänisjärven asemalla purettiin Suojärvelle ja sitten lähdettiin marssimaan kohti Äänislinnaa ja päästiin Säämäjärven kylään ja venäläiset eivät olleet vielä tulleet. Siinä oli semmoinen kuin merijalkaväen pataljona, joka luovutti meille asemat ja kaivettiin juoksuhaudat siihen Säämäjärven rinteeseen. Ja siinä oli vielä semmoinen episodi, että kun siinä oli vielä nämä paikkakunnan asukkaat siinä kylässä siinä vierellä, niin ne täytyi siinä asemien kohdassa väkisen jouduttiin nämä laittamaan autoon. Ne oli hyvin pahoillaan nämä nuoret ihmiset, etenkin tytöt, ne ei puhunut mitään, ne syleksi silmille, kun me työnnettiin niitä auton lavoille. Ne oli pakko tehdä se, koska ne talot joutui polttamaan siitä asemien eestä pois. Ja siinä oli sitten semmoinen ensimmäinen rankka kohtaaminen tämä naapurin kanssa parin päivän perästä. Ne vetääntyi se pataljona ja meille jäi ne asemat siinä. Ja se oli hyvin rankka se kohtaaminen siinä ja se oli sillä, että kun meikäläistäkin on opetettu aina, ettei venäläisellä, ettei niistä ole mihinkään, niin se on niin huono oppi, se ei koskaan pitäisi aliarvioida vihollista. Meillä oli hiekkaharjanteen päällä asemat ja minä en ollut vakituisesti siinä asemassa, mutta minä tulin tuomaan joukkueelle jotain käskyä siinä ja siinä oli hyökkäys, venäläinen hyökkäys just siitä, ei päässyt niin kuin mihinkään. Ja se on niin kuin lamannutti, kun näki, että vaikka kuinka monta ampui siihen eteen, siihen rinteeseen, niin vaan irvisteli ja ryömi toisten ylitä ja tulivat vaan ja heittivät käsikranaattia. Siitä hän on lähettävä, niin se on semmoinen lamannuttava tunne, että myö ei tommoseen pystyttä sen tien, olko siitä alkoholilosuutta tai millä, mutta ne tuli vaan vaikka kuinka paljon samput siihen rinteeseen. Ja tulivat ja lähtö tuli, mutta lähtökin tuli sen takia, kun koneet tuli aseet, ei enää pelanneet, kun siinä on ohutta hiekkaa niin paljon, että ne vaikkas pelaamassa konepistoolit ja pikakivärit siinä. Ja siitä tuli sitten lähtö, mentiin jonkun matka, mutta sitten jostain ylempää tuli käsky, että on perännyttävä äkkiä kuorma-auton lavoille 30 kilometriä Suojärvelle Suojoen taakse saakka yhtä mittaan. Ja kun päästiin sinne Suojoen taakse sitten ja purettiin siellä, niin lähettiupseeri tuli vastaan ja sanoi, että nyt käy sellainen vahinko, että jääkärin joukkue jäi Säämäjärven saareen. Ja linnuntietä oli matkaa 18 kilometriä.
metsään myötä. Ja käsky oli semmoinen, että ajat pyörällä niin nopeasti, kun pääset takaspäin, että venäläinen ei ole ehtinyt tulemaan, ja sitten menet mettään, kun venäläiset tulee vastaan. Ja minä pääsin tuommoiseen, no lähtökin oli vähän rankka, kun läks, niin pioneerit ampui sen suojoon ja sillan, ja minä sain vähän multaa korville lähteessä siitä. Ja läksin pyörällä ajamaan sit niin paljon kuin pääsi, ja pääsi omasta mielestä tuommoinen 5-6 kilometriä, kun tuli joku konepistoolisarja tai pikakiväärisarja mutkan takaan, että se osui pyörään ja se ja kaavun siihen, mutta minua ei sattunut ja siihen se pyörä sitten jäi ja sitten metsään. Ja kyllähän se aika rankka, että kyllä ei koskaan tule unohtumaan se reisu. Ja sitten kun tämä löytyi tämä joukkue sieltä, niin sitten ei ollut mitään hätää, kun oli 40 miestä ja luutnantti, niin sitten oliko kotona. Mutta se yksinäisyys tässä lähetin hommassa oli niin vaikea Itä-Karjalassa, kun pelotti se vangiksi jäämiseksi niin valtavasti. Ei kaatumista osaa niinkään pelätä, mutta se, että jää vangiksi, niin se on se rankin homma, mitä voi olla. Kun venäläinen kulki siellä, se on oppinut nämä suomalaisten konstit ja se kierti selän taakse aina siellä. Meikäläinen kun etti joukkueita, joko hyökkäys tai perääntymistä tai hyökkäyskäskyä antamaan, niin siellä naapurin mies saattoi suol tulla vastaan, että siellä on oltava pusekos hyvin hiljaa, ei asetta passan käyttää, kyllä se on viimeinen kerta, jos laukas asensia. Että se tästä sotareisusta on mulla niinku vaikein tehtävä, mutta että sitten mulla on tämä esimies, tämä Kallio, kapteeni, komppanian päällikkö, niin hän oli kyllä niin erinomainen sotilas, että hän voisi sanoa suomalaisen reservin upseerin oikein tuommoinen perikuva. Että jos hän ei mistä uskalla mennä, niin ei toistenkaan tarvitse mennä. Ja hän ei niinku tarvinnut komentaa koskaan muuta kuin hiljaa puhuen, niin asiat selvisi ja joukot seurasi varmasti. Muistan tapauksen, kun oltiin korvessa, ei ollut saatu ruokaa kahteen päivään, niin sitten kun viimein tuli sapuskaa, niin se katsoi, että jokainen sotilas sai ensin, kun hän otti, niin hän oli niin kuin vähän tuommoisella jalustalla siellä miesten keskellä. Erinomainen upseeri. Niin, tässä kuulimme jo osan siitä, mitenkä 20-vuotiaana nuorukaisena yhtäkkiä joutuu keskelle sodan karmaisevia totuuksia. No, tämä niin sanottu suurhyökkäys, joka kesti kesäkuusta tuonne elokuun loppupuolelle ja ase lepo solmittiin 4.–5. päivä syyskuuta. Missä joukko-osastonne oli tällöin ja mitä mitenkä teillä otettiin vastaan tieto aselevosta? Rännyttiin pikkuhiljaa sitten valtavan voiman painostuksen tänne ja päättyvät asemat Tolvajärvelle samoihin asemiin, mihin oli päättyneet talvisovan aikana. Mutta siinä 2 viikkoa ennen aselepoa, niin me olin saanut tehtävän mennä niin sanottuun töpinää vahtimaan meidän tavaroita, tämän komppanian esikunnan tavaroita. Me saatiin aina, yksi mies pääsi kerran viikoksi aina niin, ja mun tuuri tuli silloin juuri. Ja me olin siellä sitten täällä lähellä Kokkaren kylä Korpiselässä, niin olin siellä vahtimassa näitä tavaroja. Siellä on tämmöinen niin sanottu töpinä, missä on näitä esikunnan kirjuriita tällaiset. Ja se oli linjasta aika kaukana jo, että siellä sai nukkua melko rauhassa. Ja tämä oli muuten sitten haavoittunut tämä mun esimies jo siinä vaiheessa ja joutunut sairaalaan. Hän ei ollut sitten, että me olin siellä. Ja sitten tuli entinen pataljonan komentaja, jonka lähettimme oli ollut Uhtualla vähän aikaa. Se oli meidän pataljonan komentaja, yksi majuri Nisula, ja hän jääkäri majuri oikein. Ja hän kuitenkin hänelle kostautui tämä meidän nopea perääntyminen, vaikkei se hänen vika ollut.
hän menetti sen pataljonan komentajan tehtävät ja hänen tilalleen tuli reservikapteeni ja hän oli hyvin pahoillaan ja hän tuli sinne töpinään ja se huomasi minut siellä ja tunti. Niin hän otti minut mukaansa sinne divisioonan esikuntaan, mihin hän joutui. Ja kyllähän minä mielellään läksin. Me olin saanut jo ihan niin kuin tarpeeksi, vaikka se niin lyhyt se mun aika on, kun se oli vaan tämä kesä. Niin hän vei nyt divisioonan esikuntaa ja sitten siellä asuttiin teltassa ja hän sai sen kapteenin tehtävät sitten, että hän tarkasteli näitä taka-asemien valmistuksia, kun siihen kaivettiin uusia jouksuhautoja ja tämmöisiä. Ja minä kuljin hänen kanssa sitten näissä paikoissa siellä. Ja vaikka hän oli jääkäriupseeri, niin kun sota vielä kesti, niin hän oli niin arka, että mun täytyi seisoa auton astinlaualla, kun hän oli siellä sisässä ja katsella, ettei lentokoneet pääse yllättämään. Tämä oli hyvin, mun mielestä hyvin erikoinen homma. Minä ihmettelen, että jääkärimajuri oli näin paljon. Ja voisin sanoa, että sen takia hän kai joutui poiskin sieltä, kun me emme koskaan nähty, että hän olisi käynyt edes lähelläkään etulinjaa. Että miehet ei edes häntä tuntenut. Mutta että kyllähän minusta piti sitten hyvää huolta siellä, että kun mentiin yksikköön näitä työvelvollisia katsomaan, niin kun siellä tarjottiin sitten, ne on lampuneet teeriin ja muuta, niin kun tarjottiin ruokaa, niin majuri piti huolen, että minä istun vieressä ja saan varmasti samanlaisen annoksen kuin hänkin. Ja sitten siihen kesti noin sodan jälkeen noin kuukauden, niin sitten meidät kaikki siirrettiin 6 ikäluokkaa Kontiolahden HTK:hon, että jätetään palvelukseen. Ja ehdettiin viikko olla siellä ja ensimmäisen päivän huudettiin kentälle ja alettiin suljetun järjestyksen kertaus. Ja eihän se oikein osuut, kun oli rintama on niin kauan ollut, niin nyt oli sitten sota jo päättynyt, että oli aselepoaikaa. Ei lähdetty teltasta ulos sitten seuraavin päivin enää ja sitten kun viikko kului, niin sitten se tuli se kapteeni, niin komppani, jos on valtava määrä miehiin, tuli huutelemaan teltaovelta, tulkaa pojat ulos, nyt pääsettekin siviiliin. Ja kaikki ei saanut jäädä kuin 1 ikäluokka palvelukseen, meitä oli 6 ikäluokkaa siellä, 15 000 miestä. Ja 25 syntyneet vaan jäi sitten sinne ja me päästiin muut siviiliin. Siitähän se sitten Joensuun asemalta vastattiin tämä pataljoonan juna, mihin me olin. Sitten me menin entiseen pataljoonaan, kun tuli tämä, että pääsin pois sieltä HTK:sta, niin me menin vaan sinne entiseen kylmästi. Ja mulla on sitten vielä sillä että mulla on kaikki kantakortit on hävinnyt, mulla on en ollut missään kirjossa, mutta me menin sinne entiseen tähän turkulaiseen pataljoonaan ja niiden mukana sitten Turkuun. Siitä mä en paljon muista siitä matkasta. Ihmistä kyllä, niin siitä en muista paljon mitään Joensuusta Turku, ennen kuin Turun asemalla upseerit huutelee, että kukaan ei saa mennä kotiin, vaan kaikki raunistulaa koululle, kun sieltä on lähdetty silloin 41 samalta isolta koululta, mutta eihän ne Turun pojat, kun vähän vaihteessa hiljeni, eli oli ensin näkkilaatikko, leipälaatikko ulos ja ukko perästä ja kotiinhan ne meni ja ne uskoneet enää mitään tällaisia komentoja. Ne sitten nämä, mitkä on täydennyksi tuntu muualta, mehän mentiin sinne Kaunistulakouluun sitten. Ja no minäkin ehdin siellä yhden yön olla, mutta sitten tämä mun esimies, niin tämä tuli sinne käymään ja se sanoi, että siellä täällä tarvii olla, että lähde hänen kanssa heille asumaan, kun sulle ei ole kotia, niin jää tänne, että hän huolehtii kyllä sinusta, että saat ruveta opiskelemaan. No, mä en tiennyt mitään, missä mun vanhemmat on, kun ne oli näitä sanottuja siirtolaisia. Ei ole minkäännäköistä tietoa, missä ne on. Ja viikon mä ehdin sitten olla siellä hänen luona, kun sitten tuli kuitenkin kenttäpostin kautta kirje, että vanhemmat ovat Elimäen Värälässä. No silloinhan minä kyllä... Ei mulla tullut mieleen opiskelut, vaan tulikin äkkiä lähtö tänne kohti Elimäkkeen. Ja se voin kertoa sitten Turun asemalla erikoisen tapauksen, kun meitä lähti sitten näitä, mitkä on täydennyksi tullut useampia siinä. Ja juna oli niin täys, että seisottiin siellä pitkin käytäviin. Ja vähän ennen lähtöä, niin
kolme sotapoliisia vaunuun ja käski kaikki siviilit ylös ja meidät rintamamiehet, vaan pienet minäkin, nuori poikani, vanha mummu ylös ja minä istumaan siihen hänen tilalle. Ja kylmästi vaan kaikki siviilit seisomaan ja minä en ole kuullut koskaan, että kenellekään näillä kotiin tulevilla rintamamiehillä olisi järjestetty tällaista tilaisuutta kuin meille sieltä Turusta lähti. Se tuntui aika oudolta, mutta että ne kun sai meidät istumaan, niin ne sotapoliisit meni ulos sieltä ja yhden aseman välihän me istun ja sitten käskin sen mummon istumaan siihen. Me siinä oikein vitsinyt istua, että vanha mummo seisoo siinä vieressä. Et tällainen oli lähtö täältä Turusta, et hyvin erikoinen. Ja sitten tulin tähän Kouvolan asemalla, oli osoite sitten Väärälän kartanoon ja tulin keskellä yötä Kouvolan asemalla kahden aikaa ja vilkko pimeä ja sato vähän ja näin yhden ratavartijan siellä näitä vaihteet kääntelemässä, niin menin kyselemään, että missä semmoinen kartano on kuin Väärälän kartano. Hän sanoi, että se on tuolle Myllykoskelle päin, kun lähdet menemään sitä tallimäkeä alas ja sitten viitisen kilometriä, niin siellä on kartanon kohdassa lautta, millä pääset yli sitten ja kotiin. Ja kun mä läksin kävelemään ja pääsin niin sanottuun siihen tienristille, niin ei, näkyväisyys oli ihan olematon, ettei mitään oikein nähnyt, kun satoi jo keskellä yötä marraskuun alkupuolen aamuja tai keskellä yötä kahden aikaa. Niin siinä yhdestä pienestä mökistä näkyy valo ikkunasta, niin minä menin koputtelemaan sinne. Sieltä tuli nainen avaamaan oveen ja minä kysyin, että saisinko minä olla vaikka tuossa lattialla aamuun saakka. Minä en oikein näe, että minä olen ihan tullut vieraalta paikkakunnalta, enkä tunne paikkoja, että minun täytyisi löytää tuonne Väärälä kartano. Ei pimeä sinne osaa mennä ja Kymikin on välillä siellä, niin tämä nainen sanoi minulle, että käy tuohon hänen pojan viereen, siinä oli semmoinen 7-vuotinen poika sängyssä, että hän ei tänä yö meinaa nukkua, hän ompeli siinä, mutta hän herättää aamulla 7:30, että sitten lähdet jatkamaan matkaa. Ja niin minä nukun siinä sen yön, tämäkin tuntui aika erikoiselta tämäkin, että tuommoinen tuntematon, mutta kai hän sotilaan, he sitten luotti sen verran, että otti yöksi siihen ja pojan viereen nukkumaan. Aamulla se herätti mut puoli 8 aikaa, hän lähtee töihin ja se vei pojan sitten johonkin ja minä läksin jatkamaan matkaa. Pääsin tähän Kouvolan kartanon kohtaan ja kattelin siitä Kymin yli, kun kirjeessä oli jo tuo punainen mökki Kymen rannalla, Elimäen puolella. Ja katsoin siitä, että no, tossa on semmoinen, mutta kun oli oikein sumune se aamu ja velipoika oli juottamassa hevosta siinä Kymen rannalla toisella puolella, mutta se ei sitä tuntenut, se on niin sumune se ilma. Ja kysyin karjakolta, että asuuko tuossa siirtolaisia tuossa mökissä, niin se sanoi, että ei asu, että siinä on kartanon metsänvartija. Minun jäi kyllä vähän epäilyttämään se ja jatkon sitten matkaa. Kilometrin verran tuli Väärälä kartanon kohtaan ja siitä kartanon vastapäätä olevasta talosta läks talon emäntä soutinut sen Väärälän päärakennuksen rantaa. Ja enhän minä sitten kysynytkään mitään enää, kun minä epäilin, että se kuitenkin on se mökki. Siellä minä läksin sitä rantapolkua kävelemään takaspäin sinne 10. puolta sitten sinne mökille päin. Ja kyllähän se aika elämys oli, kun pääsin lähelle siellä, kun mä näki, että oma perhe on siellä kasassa, äiti tuli vastaan, kun ei he tienneet minun varttua, kun ne luulivat, että me on jo mennyt sinne rajan taakse, ettei minua tule. Toiset pojat oli jo kotona, Ville ja Väinö. Väinö oli haavoittunut, se oli kepin kanssa käveli. Ja nuorempi veli poika oli päässyt pois, kun ne oli 26 syntyneet, niin ne pääsi pois ja 25 syntyneet jatko niiden palvelusaikaa sitten, että näillä tuli täysikä. Niin kyllähän se ei sitten oikein sanoa, pysty kuvaamaan sit tunnetta, kun tuli tosiaan kotiin. Ja mä sanon, että kyllä äidilläkään oli ja aikamoinen tunneryöppy siinä, kun minä ilmestyin yhtäkkiä siihen ihan. Et tähän tämmöiseen päättyy sitten tämä mun retki. No niin, tässä on nyt kuultu Veikko Ovasan kertomusta.
Ja kun ajattelemme, että tämä kaikki on tapahtunut noin 20-vuotiaalle nuorelle miehelle, sodan kurimukset ja vaikka aselepo tunnettiinkin ja varmasti tunnustettiin aika jollain tavalla helpottavana asiana, niin karjalaisten kohtalona oli sitten vielä kotiseudun menetys ja siirtyminen uusille asuinsijoille, joka asetti varmasti paljon kysymysmerkkejä vastaista elämää varten. Kiitoksia hyvin paljon tästä haastattelusta, joka toivottavasti joskus joidenkin nuorempien käsissä antaa jonkunlaisen käsityksen siitä, minkälaista on ollut, kun isänmaa on ollut vaarassa ja sitä on täytynyt puolustaa henkeen ja vereen. Kiitos paljon. Pannaan nyt tuohon. No niin, tähän alkuun jo. Veikko Ovaska on lupautunut vielä kertomaan elämästä sodan jälkeen. Siitä kuulemme nyt seuraavassa. Ei, minulla oli semmoinen erikoinen tapaus kuin tämä mun esimies, tämä kapteeni Kallio, sitten professori ja Kevon aseman perustaja Lappiin, niin hän kun lupasi silloin, että hän huolehtii minusta, niin musta tuntui se silloin vähän, että onkohan se ihan näin, mutta että siellä voi niissä tilanteissa jäädä tollainen ystävyys ja aseveljeys voimaan, että se säilyi meillä 51 vuotta hänen kuolemansa saakka. Hän piti minuun yhteyttä ja käytiin toisissamme. Ja mä ajattelin jälkeenpäin, että jos minusta olisi ollut opiskelijaksi, niin kun hän nyt 50 vuotta piti yhteyttä, ehkä hän olisi täyttänyt oman velvollisuuden, minkä hän oli mulle luvannut, että hän huolehtii minusta ja saan opiskella, mutta minulla ei ollut siihen halujakaan. Kun pääsi tavallisiin töihin, niin se oli, että ei ollut halu, mutta että ajattelin, että hän olisi hoitanut oman osuutensa, koska hän niin kauan piti yhteyttä minua. Hän lähetti ulkomailtakin, kävi luennoimassa siellä, niin minulle tuli aikamoinen kansio kaikki papereita, joita hän on minulle lähettänyt. Kaikki en ymmärräkään, kun on saksan kieltä paljon ja tämmöistä. Että käytiin toisissamme kylässä ja ensin oli semmoista harvaa se, kun on molemmilla kiireet ja työt, niin en vastannut kirjeesi pitkään aikaa, että meni melkein puoli vuotta ja hän ei koskaan lopettanut kirjoittamaan, minulla on pakko taas vastata ja niin se jatkui. Ja nyt tämä eläkejatko tuli, nyt se olikin sitten hyvinkin läheistä tämä meidän toiminta. Ja sitten hänen kuitenkin sairastui niin vakavaa dementiaa. Se kesti tuommoinen 2-3 vuotta ja kuoli pois, niin sitten tuli sieltä, rouva soitti minulle tulla hautajaisiin, että nyt on kuollut Paavo. Minä menin, se on sitten siellä Turussa, ne siunaus oli siellä hautausmaan kappelissa. Kun minä menin sinne, mulla oli oma kukkalaite sitten, mutta että minä kun pääsin sinne, niin sieltä tuli meidän adjutantti entinen, nykyinen perinnetoimikunnan jäseni tuli ja antoi seppeleen, rykmentin seppeleen, IR-14, no sinä lasket seppeleen, sinä olit lähin. Minä en tiedä, mitä Paavo oli näille puhunut, näille toisille upseereille, mutta että minut on otettu. On otettu siellä vastaan aika arvokkaasti aina. Ja minä laskin sitten omaani sekä laskin rykmentin seppeleen. Meitä oli siinä 3-4 miestä siinä. Ja toi meidän nykyinen puheenjohtaja piti siinä siunauspuheen ja minä laskin sen seppeleen. Ja musta se oli aika ihmeellistä, että mitä hän olisi näille puhunut, kun tosiaan nämä sanovat, että ja tietää, että sinä olit lähin, sinä lasket seppeleen. Ja sitten mentiin hautajaiset pidettiin. Meillä on oma talo siellä Ruissalossa, mikä on hakattu siellä Uhtualla, sellainen valtava itäkarjalainen rakennus, niin sanottu honkapirtti siellä. Siellä on meillä sitten näin miehille, niin joka kuukauden ensimmäinen torstai vieläkin rokkapäivä ja pannukakkupäivä kello 14.
joka kuukauden ensimmäinen torstai. Ja siellä myös olivat nämä Kallion Paavon hautajaiset sitten. Ja Rykmentin miehiä meitä oli aika paljon siellä mukaan, kun hän oli hyvin näkyvä hahmo siinä. Tyttö säilyi vielä hänen kuoleman jälkeen, että me olemme muutaman viikon koluttua Turusta kutsu, tulenko minä perinnetoimikuntaan Rykmenttiin 14. Niin minä sanon, kun minulla on tytär Turussa, että miehän voi hyvin tulla ja samalla käyn kylässä. Ja tämä oli aika sitten, että hän vielä hoiteli mun asioi sen jälkeen, kun hän oli mennyt pois. Hän oli jättänyt sinne sanan, että kun hänestä aika jättää tai hän ei enää pysty, niin soittaa siihen ja siihen numeron tänne Elimäelle ja sen nimiselle miehelle, että se, hän toivoo, että se olisi hänen tilallaan istus perinnetoimikunnassa. Et niin hän hoiteli vielä niin kuin testamentin kautta kuoleman jälkeen mun asioon, ja tänä päivän mä istun siellä perinnetoimikunnassa nyt, mutta että sekin tahtoo hiljaa nukkua pois, että aina vähenee, aina on vähempi joka vuosi. Kokoonnutaan kerran pari vuodessa, mutta että aina porukka pienenee pikkuhiljaa, mutta että tämmöinen lisäkanetti vielä tähän juttuun tuli. Että mulla, ja sitten voi jatkaa, että me olin sitten luvannut tällä rouvalle, että minä vielä menen Paavo Kallion haudalla käymään, kun häntä ei haudattu Turkuun, vaan hän tuhkattiin ja sitten viispa Rimpiläinen siunasi Kevon tutkimusaseman siihen metsikköön hänen hautapaikkansa, sinne ei muita haudata, hänet on yksin haudattu sinne. Ja minä lupasin rouvalle, että minä vielä kerran käyn siellä haudalla. Ja nyt viime syksynä minä toimitin sen homman ja kävin hänen haudallaan siellä Kevolla. Niin, tässä vielä huomaan, miten sodan aikana saatu ystävyys aseveljen ja esimiehen voi säilyä ihan niin pitkän ajan, kun näitä aseveljiä yleensä on enää keskuudessamme, niin kuin tässäkin Veikko Ovaskan ja hänen esimiehensä tapauksessa. Kiitoksia tästäkin muistamisesta. Jos sinulla nyt on vielä jotakin mielessä semmoista, mitenkä alkoi elämä sopeutua ja sujua siviilissä täällä Elimäen mailla, niin siitä voisit tähän vielä lisäyksen kertoa. Niin. Sitten siinä samassa punaisessa mökissä, nyt kun sitten alkoi tämä tämmöinen rauhan aika, niin siinä punaisessa mökissä sitten meitä asui kolme poikaa ja isä ja äiti ja vielä elivät isovanhemmatkin. Siinä oli kaksi huonetta ja pikku tupa ja Kymen rannalla, ja ruvettiin elämään sitten niin kuin normaali, alettiin etsiä työpaikkaa ja ensimmäinen talvi meni, että mekin, mulla oli hevonen sitten siinä luotu jääskestä ja ajoin tukki koko talven siihen samaan Pirtin rantaa, Kymen rantaa. Että siinä meni ne ensimmäiset talvet semmoisessa metsähommassa ja hevoshommassa, ja sittenhän isä sai ostaa tilan siitä samasta kartanosta täältä Värälän maantien laidasta, että oli 14, siinä ostettiin puolet siitä kartanosta, 500 hehtaaria, sitten jaettiin ne pellot ja metsät ja arvalla nostettiin hatusta sitten jokaiselle oma paikka, ja se oli hyvin arvokasta silloin saada maata. Voi olla oltu vähän niin kuin koko kansa niin kuin vähän nälässä, niin maalla oli semmoinen arvo, että vaikka kenelle kuinka vähän annettiin, niin se varmasti otti sen maatilan. Kun jälkeenpäin nyt on puhuttu sitä, että pilkottiin kaikki tilat pieniksi, mutta se on silloin pakon sanelemaa. Nyt on aika toinen jo. Ja siinähän se sitten meni peltoja raivatessa jonkun aikaa, muutama vuosi, ja sitten meillä oli sirkkelisaha ja nuorempi velipoika sahasta kaikki ne 50 Väräilän talotarpeet ja navettatarpeet siinä. Ja minä hoitelin niitä maahommia, siinä raivattiin peltoa. Meillä on 7 hehtaaria valmista peltoa, mutta 10 piti tehdä sitten mettästä lisää. Että kyllähän siinä niinku vapaa-aikoa ei paljon jäänyt. Ja sitten siitä tuli sivuansio, ruvettu hankkimaan
liikenneluvat kuorma-autolla ja sitähän kesti sitten siinä maatilan ohessa, niin 10 vuotta ajelin kuorma-autoa ja kyllähän se ja oli silloin ensimmäiset 5 vuotta, niin se oli kaikki täältä hartioista otettava, ei ollut kuormaa ei minkään vertaa, se oli lapiohommaa, hommaa kaikki ja kyllä mun selkä vähän kärsi siinä hommassa, että sitä saa vielä tänä päivänkin vähän niin kuin epäillä, että se sieltä johtui niistä touhuista. Ja niin pikkuhiljaa sitten, kun on määrä, että rupean maanviljelijäksi, mutta nuorempi velipoika kuitenkin halusi sitten, että hän hoitelisikin tilaa, joku mulla on kuorma-auto ja minä menin sitten naimisiin, että minä rakennan johonkin omakotitaloon ja olen kuorma-autoilija. Ja menin sitten kuitenkin tämän vaimon kotitaloon asumaan ja niinhän siinä käy, että kun minä menin sinne, niin siinä menikin sitten 44 vuotta, että kotitalossa tämä nuoren velipoika lähti pois ja ne pellot jäi. Mä ostin sitten sen kotitilan ja tässä samoin tämä Lappelassa, niin täällä ei ollut ja toisiin jäämässä siihen kotiin kuin mun vaimo ja minä, niin sitten nämä 2 tilaa on mun viljelyksessä. Ja kyllähän maanviljelijän hengestä oli, että kyllä mä mielellään luovun siitä autohommasta, että mulla henki ja elämä oli tämä maanviljelijän ammatti. Loput 30 vuotta on sitten niinku semmoista oikein hyvää aikaa, kun ei ollut karjaa enää, viljelin tätä siemenviljaa, valiosiemen vehnää ja se oli siihen aikaan aika moista hyvää hommaa, että ei ole valittamista sitä mun maanviljelysaikaa, se on nousun aikaa kaikki. Tänä päivänä on tilanne ihan toinen, että nyt tässä on eläkeiässä eikä tarvii enää puuttua mihin. Semmoinen pieni lisäys tähän sitten täältä Värälän kylästä. Kiitoksia paljon Veikko näistä muisteluista, joissa nyt on tullut ilmi tätä sinun elämänkaartasi niin sodan kuin rauhankin aikana. Hyviä eläkepäiviä toivottaen. Paljon kiitoksia.